a really good finish. Nice to see. Now she's got the home crowd to give her that little boost of last 200 meters. Hyvät Suomen ampumahiihtofanit. Minä olen Tero Seppälä ja kiitos, että tuet minua ja ystäviäni Suomen ampumahiihtomaajoukkuessa. Olette parhaita. Tuettehan meitä myös, kun kilpailemme 2019 ampumahiihdon maailmanmestaruuskisoissa Östersundissa. Minä olen siellä, ole sinäkin.